Suomalaiset ovat taitamattomia tietoturva-asioissa. Puutteita on niin oikeuksien kuin velvollisuuksien tuntemisessa. Myös tieto asiakirjojen oikeasta säilyttämisestä ja hävittämisestä on hataraa. Viimeksi luottamuksellisia tietoja löytyi espoolaisesta paperinkeräyspisteestä. Turhiksi muuttuneiden papereiden käsittelyyn on sääntönsä, jotka vain ani harva suomalainen hallitsee. Esimerkiksi Espoossa toimintansa lopettanut turvakoti jätti papereitaan paperinkeräykseen, vaikka ne eivät sinne kuuluneet. MTV3 Uutiset toimitti paperit tietosuojavaltuutetun arvioitavaksi. Kun katsotaan vähän näitä asioita, joissa näyttäisi olevan erilaisia testejä, kertomuksia, kyselyitä ja tämän tapaisia, niin ihan nopeasti tulee mieleen, että osa näistä voi olla sellaisia, että vaikka näissä ei edes henkilön nimeä ole, ne voidaan sitten kohdistaa johonkin tiettyyn nuoreen lapseen ja sitä kautta ne ehkä on tunnistettavia. Ja silloin meillä on lainsäädäntö ihan selkeä. Ne ei saa päätyä ikinä roskikseen. Espoolaisen paperinkeräyslaatikon sisältö ei paljastanut suoraan kenenkään henkilötietoja ja paperit on nyt toimitettu oikeaan paikkaan. Tapaus kuitenkin kielii tiedon ja osaamisen puutteesta. Vuonna 2008 tehty Euroopan laajuinen tutkimus paljastaa, etteivät suomalaiset hallitse tietoturva-asioita. Me aina kuvitellaan, että me osataan nämä informaatioasiat ja tietoyhteiskunta-asiat, mutta valitettavasti se tutkimus osoitti, että henkilötietolainsäädännön osalta 2% osasi hyvin. Tietoturvalainsäädäntöön on tulossa muutoksia, jotka painottavat sakon uhalla rekisterinpitäjän vastuuta tietojen turvallisessa säilyttämisessä ja tuhoamisessa. Komission mukaan uudet tietoturvalait astuvat voimaan vuonna 2016.